Ja näin lähtee sitten jälleen Jatsi, ihan pitääkin lähteä. 20 siis kentällä juuri nyt pallossa. Toivottavasti tuo kuulutus toisi jonkinlaista valoa tähän, kun samassa taistelee sitten Lapnet. Nyt siellä on jälleen onko Karlsson nyt sitten nurmen pinnassa ja kyllä nyt peli pitäisi viheltää poikki. Karlsson pitelee edelleen siellä hieman alkaa olla varmaan jo puhuttiin sitten pohkeesta pois, mutta ei ole Prince Lapnetille, joka lähtee sitten taittelemaan.